Niin, mutta tuosta energiankulutuksesta tai sanotaan päästöistä, ilmastonmuutoksesta, niin mä oon pohtinut viime aikoina aika paljon sitä tavallaan historiallista totuutta, että meillähän on ollut eri energiamuotojen valtakaudet. Meillä ensiksi oli jotain tämmöistä niin kuin biomassaa, siis puuta ja muuta, mitä poltettiin ennen teollistumista. Et siitä saatiin niin kuin primäärienergiaa Niin. eniten, melkein ainoastaan. Sitten keksittiin teollistumisen myötä kivihiilen käyttö, ja kivihiilestä tuli se dominoiva energialähde. Sen jälkeen tuli öljy. Öljystä tuli dominoiva. Sen jälkeen tuli lähes samoihin aikoihin tuli maakaasu ja ydinvoima. Ne ei nyt ehkä päässyt ihan dominointiasemaan, mutta niiden niin kuin se suhteellinen merkitys nousi. Niin just Ja aivan. tässä on niin kuin kaikilla näillä energiamuodoilla on niin kuin tämä nousunsa, ja sitten joko ne on jo ruvennut laskemaan, tai sitten ainakin on niin kuin ikään kuin ennakoitu laskeminen, että mehän tiedetään esimerkiksi, että öljyvarat loppuu Joo, ja tai hiiltä roudataan tietyllä tavalla vähemmän. Tämä niin kuin, näillä kaikilla on niin kuin ikään kuin se elinkaarensa. Ja me nähdään se, että se aurinkovoima ja tuulivoima, ne on noussut, ne on koko ajan nousussa. Mikä sun kantaa ydinvoimaa? Mun kanta on ehkä tällä hetkellä sen tapainen, että siirtymävaiheen energiaratkaisuna me tarvitaan Joo. sitä. Mä en ole mikään kauhean iso ydinvoiman fani sinänsä, mutta ne vaihtoehdot on niin paljon huonompia, että Mutta eikö meidän on. ydinvoima myös, jos me oikeasti pystytään sulkemaan niistä ne pelottavimmat ulottuvuudet pois, niin ne on ehkä meidän toistaiseksi kaikesta löytämistä paras? Todennäköisesti, siis kyllä mä näkisin, että että varmasti niin kuin aurinkoenergia Kun olisi me se opitaan ottaa se kaikkein paras. niin. Sehän on tällä hetkellä jo kannattavin, siis niin kuin investointina Haa, edullisin tapa suhteessa, tuottaa, joo. mutta sitten se on silti vaan niin kuin tavallaan nuori, uusi energiamuoto. Meillä ei ole vielä semmoisia kovin paljon semmoisia massiivisia, isoja ratkaisuja niin kuin globaalistikaan, mutta se tulee sieltä ydinvoimaa mun mielestä tarpeellista tässä siirtymäaikana, koska ilmastonmuutoksen aiheuttama niin kuin riski on niin kova, meidän on niin nopeasti tehtävä. Se aurinko tulee sieltä, tuulivoima, nämä uusiutuvat, me päästään ihan hyvään tämmöiseen kestävään energiaratkaisuun globaalisti, mutta se, että jos me odotetaan, että tämä niin kuin historia menee niin kuin siihen vääjäämättömään loppuunsa, niin se odotus on vaan vähän liian pitkä. Plus lisäksi mehän saatetaan polttaa loppuun varantoja, joita me ei tiedetä, mitä käyttää meillä olisi myöhemmin Kyllä, niille. kyllä. Et meillä on niinku niin suuret riskit, me on nyt vängättävä se kehitys niinku nopeammin tapahtumaan Joo. kuin mitä se luonnostaan tulisi joka tapauksessa tapahtumaan. Ei täällä 200 vuoden päästä, on täällä mitä tahansa, niin 200 vuoden päästä tämä ei ole mikään öljyn polttamisen paratiisi, koska se öljy on yksinkertaisesti jo hävinnyt täältä, tai sitten se on ymmärretty lopettaa sen polttaminen, se on arvokas luonnonvara sitten käytettäväksi joihinkin muihin teollisiin Niin, tarpeisiin aivan. siinä määrin, kun sitä sitten olisi jäljellä. Mutta tuossa mun mielestä kiinnostava, just esimerkiksi öljyn suhteen, on se, että miksi öljyä ei pystytä ajamaan alas nopeammin tai vaihtoehtoja nopeammin ylös, niin mun mielestä me voidaan tarkkailla vaikka Fortumia, jonka liiketoiminnasta edelleen valtava osa tulee öljystä ja sen kuljettamisesta ja sen niin kuin kaikesta siihen liittyvästä asiasta. Niin ne tekee kyllä, niin kuin, että niillä on ollut palmuöljytuotantoa, jossa ne niin kuin backlashin jälkeen pääsi vastuullisempiin tuotantomalleihin, tai niillä on ollut jotain biodieseljuttuja ja kaikkea muuta, mutta ne on toistaiseksi kuitenkin vielä vasta se nuolenkärki siihen. Mutta jos me katsotaan yhteiskunnallisella tasolla, ja Fortum on yksi isoista valtavista suomalaisista yrityksistä, poliitikot on vähän niin kuin sidottuja puolustamaan niiden roolia suomalaisessa BKT:ssä ja siinä suomalaisessa työnkulttuurissa ja kaikessa muussa. Samaan aikaan, kun me tiedetään, että se on kestämätöntä. Ja tämä, että me tietyllä tavalla, kuka tämä oli tämä 1900-luvun alun suomalainen merkittävä tämmöinen, niin kuin, se oli filosofi, mutta sitten se oli pasifisti, josta tuli puolustusministeri. Tämä, ei, mikä sen nimi oli? Kylliäinen. Mä kohta muistan sen nimen, mutta että se piti niin kuin jo, olisikohan se ollut jo ministerinä, mutta että se piti semmoisia niin kuin palopuheita siitä, että meidän pitää herätä unesta.
Et me tiedetään joitakin todellisuuksia, mutta sitten meillä on rakenteellisia asioita, työpaikat, BKT, verotulot ja kaikki tämä, että me pidetään hengissä asioita, joiden me tiedetään olevan jo kestämättömiä. Meidän täytyy musta niinku olla armollisia niinku itseämme tai niinku aikaisempia sukupolvia ja tätä yhteiskuntaa kohtaan sillä tavalla, että silloin kun nämä on niinku lähtenyt liikkeelle, me ei olla ymmärretty niinku kaikkia niitä negatiivisia seurauksia. Että musta on sillä tavalla niin kun hedelmätöntä jälkiviisastella liian paljon. Mut nyt me ymmärretään. Joo, kun mä oon samaa mieltä, että meidän turhat syyttää vanhoja toimintoja. Eikä myöskään niin kun meidän kannata syyttää niin kun ikään kuin sitä omaa ikäluokkaa, miksi emme ole heränneet. Mut nyt meillä ei ole enää niin kun tekosyytä. Joo. Et mun mielestä tavallaan nämä Greta Thunbergit ja muut on niin kun pikkasen ehkä siinä väärässä, että niin kun, että ne vanhat ikäluokat olisi niin kun tavallaan jollakin tavalla tahallaan vieneet heiltä tulevaisuuden. Kyllähän ne nyt periaatteessa silloin, kun fossiiliset polttoaineetkin otettiin käyttöön, niin haluttiin luoda hyvinvointia. Mm. Me nykyistä lääketeollisuutta, lääkkeitä ja lämpimiä sisätiloja ja mahdollisuutta elää niin kuin mukavasti ja kouluttautua ja muuta, eihän tätä olisi, jos ei me oltaisi joskus niin kuin ikään kuin otettu sitä energiaa käyttöön sieltä, mistä me osattiin. Ja sillä tavalla niin kuin se oli vääjäämätön välivaihe tässä, mutta meidän olisi pitänyt nopeammin reagoida ja nyt niin kuin tavallaan viimeistään reagoida siihen, että me ei voida tällä tiellä enää jatkaa. Nyt me ymmärretään, että tässä on nämä negatiiviset seuraukset, plus että me ymmärretään, että meillä on vaihtoehtoja. Joo. Ja keksitty ne vaihtoehdot. Ja siis mitä tulee tuohon Greta Thunbergiin, niin mun mielestä, kun mä oon niin kuin ajaudun olemaan vähän samaa mieltä. Ja mun mielestä tärkeää siinä on huomata se, että kritiikki ei mun mielestä, mä en kritisoi Greta Thunbergia, mä kritisoin kulttuuria, jossa se toimii. Just niin. Että kaikki meidän yhteiskunnallinen keskustelu on rakennettu viholliskuvien maalaamiseen, että identifioi minuun, jotta meillä on yhteinen, tai niin kuin, että meillä on yhteinen vihollinen.